Opinnot solmussa tai liian monta polkua valittavana? Vai tuntuuko teoriapuoli vaikealta? Aloita juttelemalla opettajasi kanssa. Hankala asia voidaan varmasti opetella toisin. Oppimisanalytiikka havainnollistaa, mitkä asiat ovat sinulle hankalia. Alanvaihtokin on mahdollista. Vääriä opintovalintoja ei ole, suoritetuista opinnoista on aina hyötyä. Ennen keskustelua mieti, mitä haluaisit, töihin vai toiselle koulutusalalle, jatko-opintoja tai lisähaasteita. Keskustelussa käytte läpi, miten opintosi ovat edenneet. Muista myös opintohistoriasi Oma opintopolku-palvelusta. Käy läpi osaamistasi. Kokoa vaikka portfolio kuvista ja videoista. Työnantajalle digi-CV voi kertoa enemmän kuin todistukset. Jos päädyt vaihtamaan alaa, selvitetään seuraavaksi, miten haku onnistuu. Jos opinnot ovat kuitenkin jo keskeytyneet, ota yhteyttä TE-palveluihin ja lähimpään ohjaamoon, mistä löytyy osaajia niin uraneuvontaan kuin opintojen jatkamiseen.